No niin, tervetuloa taas kaikille. Tuolta tulee M200. Mikähän muu metro siellä ois? Miljoona satane, ei nyt sääntää. Stigin täällä toget. Vardi kun siihen. Chemnes. Easy, you clean. On me to rock. Oh, stop that.
Og så tenkte jeg på å slå ned. Ok. Mä menen tuonne Mellunmäkeen ekaan, niin sit mä menen takas Yllypuroon, koska... Joo. Kyllä. En tykkää. Tykkäätkö mennä? Joo. Ne on iso. Tykkääks sääkin metrosta? Joo. Mäkin tykkään. Jäättekö te tässä? Ja missä te jäätte? A menettekö te tonne? Joo, Kasullakin. This is a train for me to rock. Mun maha on kipeä. Testaan tosiaan. Voika vuonna tää metro. Moikka. Ja tosiaan siis, mä en tiedä mitä noi teki tossa äsken, mutta kai mä voisin ystävystyä. Please need. Ja kolmekseen, mega mind. Terve. This is a thing from a track. This is. Mä haluan kerkeä. Kerkeä. Onko tää metro lähtee? Tosiaan tääkin metro on vähän satanen. Mä voisin kuvailla vähän tätä metroa niinku tässä lähistöltä. Täällä mä asun ihan niinku tuolla vielä kauempana päin. Mä mun iska asuu tuolla tosi kaukana. Niin. En mä tiedä, mitä mä tässä öpisen. Mä en tiedä, kun haluatteko te katsoa näitä videoita. Mulle se on siis ihan sama, kunhan tykkäätte näistä videoista, jos siis haluatte. Näitä vanhempiakin M100-siakin on, niin nyt mä puhun vähän kovempaa kuin ennen, koska mä tykkään siitä puhua kovempaa, koska jos mä puhuisin vaan tälleen, niin mulla olisi varmaan joku vika. Niin mulla olisi varmaan joku, niin koska mä puhuisin vaan tälleen. Thank you.
kun tulla otspakka. Joo, siis tää video nyt kuitenkin alkaa olemaan tässä. Mä en nyt vitti kuvaa näitä videoita. Mutta mitä videoita en